No niin, eli joo. Nyt mä oon tosiaan hakenut tähän autoon bensaa, joten saatais kokeilla tätä uudestaan käyntiin. Ja tosiaan, tässä on nyt tapahtunut pientä muutosta sillä välin, kun ei ole sitä bensaa ollut, niin mä tein sitten myöhemmin vielä seuraavina päivinä, niin mä tein tuon alustan valmiiksi. Mutta siitä sitten myöhemmin jaksoa. Ja tosiaan, siellä on nyt bensaa tankissa ja auto on alhaalla, joten eiköhän kokeilla saman tien käyntiin. Jännä, miten se jotenkin tuntuu, että se ei oikein meinaa lähteä imemään kunnolla, että mikähän siellä nyt mahtaa olla. Bensapumppu siellä kumminkin aiemmin on toiminut, että kokeillaan nyt vielä.
käynnistyhän se. Joo, mulla ei tosiaan ilmanvaihto on nyt millään tavalla kunnossa, niin kuin näkyy, että mulla on ainut mikä mulla on tää ovi auki. Mennään nyt Herran Jumala pihalle täältä. No nyt se käynnistyy ja käykin hyvin, mutta joo, ehkä mä avaan tuolta nuo isot ovet ja sammutan tämän auton tästä pika. Joo, mikä käry. No, pääasia, että auto kumminkin nytten pelaa ja kaikki on kunnossa. Siellä oli varmaan vaan tosiaan bensalinjat nyt niin tyhjänä, että se ei oikein tykännyt siitä lähteä. Mutta joo, auto nyt pelaa ja nyt pitää ainakin lisätä ostoslistalle jonkunlainen pakokaasuletku, ettei tarvii jatkossa tässä saakelimoisessa kärryssä sitten kärvistele, kun täällä autoa käynnistää. Ja no, toki mulla tuo oli todella huonossa paikkaa, se on suoraan seinää vasten ja putki päättyy tuohon takarenkaan eteen, siellä ei viimeistä äänenvaimentinta vielä ollutkaan, mutta jonkunlainen pakokaasun poistoletku tänne, että saa pihalle johdettua sitten myöhemmin nuo pakokaasut, mutta kuitenkin nyt alkaa savu sen verran jo hälvetä, että mä viitin tähän lähemmäskin mennä. Mutta Fiesta nytten pelaa. Ja koneen vaihto siis on tältä osin valmis. Tähän myöhemmin sitten tehdään semmonen perushuolto ja sitten tuo jakopään huolto vielä myöhemmin, että vaihdetaan öljyt ja tulpat ja jäähytin nesteet sitten sun muut. Mutta niitä sitten jatkellaan seuraavalla kerroilla. Ja se on siihen asti morjens!